No niin, morjens. Nyt ollaan kuulemma Etelä-Suomen hienoimmassa vanhassa mehtässä, että 400 vuotta vanhaa aarnimehtää, eli Pyhähäkin kansallispuisto. Ja on kyllä tämä alkupätkä jo, mitä tässä tullut, niin vakuuttanut kyllä. Aivan mahdottoman kaunista mehtää on kyllä. Eli suunnitelmissa olisi mennä tätä Kotajärven polkua, se olisi 6,5 kilsaa ja siinä on tuo Kotajärvi, mihin ajattelin sitten yöksi mennä. Mutta eipä siinä, lähdetään jatkaa matkaa. Joo, eli tässä menee pari lyhyempääkin kierrosta tässä alussa. Se nyt Mastomäen lenkki ja sitten oli vielä joku lyhyempi lenkki. Aika suositulta reitiltä vaikuttaa. Eletään syyskuun puoliväliä ja arkipäivä, niin silti oli useampia autoja tuossa parkissa. Ja pari seuruetta lähtenyt tässä samaan aikaan. Toiveessa on, että saisi yksi olla siinä Kotajärvellä yötä. Sen verran perussuomalainen juntti, että sitä haluaisi aina yksi olla joka paikassa. Jatketaanpa matkaa. Semmonen. On niinku uusi iso puu. 1641 vuonna syntynyt. Huhhuh. On melko kauan siinä ollut. Kyllä tää on jo sen verran kunnioitettava kauan tässä ollut, että kyllä sille pitää antaa pieni hali. Huhhuh. Huhhuh, on kyllä mahdottoman kaunista. Ei ole tämmösiin tottunut meidän tuolla talousmehtisen. Joo, eli se on vanha iso puu. 1518 siihen syntynyt ja sitten ruvennut kelottuun komiasti. Kyllä mä uskon, että sillekin pitää halittaa, mutta on se niin komia. On kyllä iso puu. Ja joku dorka siihen pistänyt nimmarikki kuule.
Saarijärvellekin 28 kilsaa. Polo kun menisi tonne noin, mutta ei taida nyt jaksaa lähteä. Kannonkoski olisi lähempänä, 25 kilsaa. Kyllä me taidetaan tuonne Kotajärvelle mennä kumminkin. Joo, pikku vesi ja välipalaa paussi tässä. Pikkusen huonolla ruualla ollut tänään, mutta eiköhän me korjata se iltaa myöten sitten. Ihan hyviä eväitä tulla repussa. Joo, mukavasti rupeaa pikkusen jo ruskan värejä olemaan. Se olisi semmoisiakin reittejä siinä, mutta Kotajärvelle mennään. Tuolta lähettiin ja nyt on nuo isot puut nähty ja tuonne saavuttu. Tänään olisi reilu kilsa tonne Kotajärvelle, mihin pitää syöksiä. No niin, nyt ollaan Salomailla. Joo, siinä on jo kotalampi. Täällä pitäisi joku keittokota olla. Tähän sitten johonkin yöksi. No niin, kotalammelle tultiin. Siinä on semmonen tulipaikka ja
Täällä on oikein tämmönen keittokota systeemi. Siellä itse Kotajärvi. Siellä on liiteri, missä oli hyvin puita ja tuolla vähän matkan päässä huussi sitten, tai parikin. Joo, aivan hyvältä paikalta vaikuttaa. Joku yksi henkilö tuossa oli paussia pitämässä koirasakkaan, mutta lähti jatkaa matkaa. Niin toistaiseksi ollaan yksin täällä. Katellaan kuule telttapaikkaa ja nuotiot loimua ja ruoanlaittoa ja yleistä leirielämää. Joo, tästähän löytyy tämmönen kentura, missä on telttoja ollut ennenkin. Semmonen matala maja. En ole ikään ollut oikein mikään kiehisten vuolia, mutta koitellaan nyt huvikseenko. Ja tämmöstä mäntyä eikä ole mitään tuohiakaan, niin koitellaan näillä. Olen sitä varuilta jotain sytytyspaloja tuolla repussa aina. Ja jos ei satu lähteä. Joo, nyt ajattelin kokkailla lohifileettä tuossa nuotiolla ja tarjolla teriäkin uudeleita niitten kanssa. Tämmöstä simppeliä ja hyvää ruokaa. Laitetaan vähän suolaa ja sitten oli jäänyt joku tämmönen takopussin mauste. Testataanpa sitä tuohon. Joo, tuli yllättäen mieleen, kun pikkusen viskiäkin tässä mukana, niin vois maustaa tota lohta pikkusen viskiäkin. En tiedä meneekö ihan mehtää, mutta ainakin graavikalassa se on hyvä, kun vähän viskiä töpöttelee siihen pintaan, niin tulee ihan hyvää, mutta otetaanpas nyt pienet sille vaikka. Jaes. Pikkusen korkkiin laittaa. No joo, laitetaan lohi siihen kypsyyn. Hienot ottimet tein, kun ei tee puusta tässä.
No niin, rupia sapuska olemaan valmista, niin pääsee syömään. Mä veikkaan, että kyllä se avaa alas menee. Ihan ok tää takoviskilohi, vaikka en oo ennen testannutkaan. Tähän toki nyt kahvit jälkkäriksi pitää keittää. Joo, sitten oikein niin kuin jälkiruuan jälkiruoka, niin belgialaista herkkua taas. Tästä nyt aina yhden kunnon olueen jaksaa kantaa tänne. Kippis. Ja ei muuta kuin ottelee auringonlaskua. Toiveessa on, että oikein mahtavat värit piirtys tohon noin. Saisi kivat auringonlaskukuvat sitten. Toisen verta pilvistä, ettei tarvi varmaan haaveilla ollenkaan tuosta yökuvailusta. Mutta mukavan tyyntä ja rauhallista. Niin sielu lepää. Aamuksi mä kertelin valmiiksi sytykkeet, niin saa heti sitten sytyttää nuotion kun herää ja aamiaiset värkkäillä sitten nuotion loimussa. Joo, jos sitä iltapalaksi vähän makkaraa paistelis, niin sitten koisimaan tästä pikkuhiljaa.
No niin, aika kömpiä untemaille. Kello 6 herättämässä, jos olisi auringon nousuaikaa. Otolliset kuvaushetket, niin katsotaan. Joo, eipä siinä. Hyviä öitä. No niin, huomenta. Tässä on ollut kello herättämässä 6 lähtien aina tasaisin väliajoin. Kurkkaillut pihalle teltasta, että olisiko jotain kivoja auringonlaskuvärejä tai usvaa tuossa Lammenrannalla, mutta eipä ole näkynyt. Mutta sitten kävi tämmönen hämärä homma, kun oli pää ulkona teltasta, kahteli, että miltä pihalla näyttää, niin samalla ropisi niinku telta kattoon, että mitä vesipisaroita kun oli. Niin tommosia, aivan niinku, se on niinku verta tai jotain. En huomannut, että olisi mikään lentänyt yli tai tässä puussa ollut, mutta en tiedä, jotenkin hämärä. No joo, kyllä se taitaa ollakin joku linnun paskaa vaan. Mustikkaa syön, tuommoista vähän ruikulia. Homma selvitetty. On kyllä vuoden aikaan nähden ollut lämmin yö ja aamu. Joo, sinne tuli kerättyä puolukkaa ja mustikkaa ja sitten variksen marjaa. Niin on ainakin kaiken näköistä vitamiinia sinne sitten. Sitten vähän kananmunaa paistele. Se on tämmöinen aika perinteinen oma aamianne tämmöisellä yhden yön reissulla, niin kananmunaa ja pikapuurot ja kahvit siihen. Kätevä tämmönen titaanimuki, kun pikkusen pääs kahvi viilenee, niin sitä voi tässä pikkusen lämmittää. Saa käyttää. Joo, se rupeaa, tavarat tulee pikkuhiljaa pakattu, niin laitetaan vielä telttapakettiin ja kamat rinkkaan ja lähdetään jatkaa matkaa.
Närhi tuolla huutaa. Se on kyllä niin ruokottoman ruma ääni, että sitä joskus säikähtää, kun se oikein läheltä lähtee. Palokärki huutelee tuolla. Jokainen vastuullinen retkeilijä aina sammuttaa sitten nuotion, kun sitä poltellut. Näin komiaa mehtää en ainakaan haluaisi polttaa. Niin kuin ei mitään muutakaan. Joo, tää on kyllä on niin käsittämättömän kaunis, että sitä koko ajan vaan ihailee, kuinka hieno mehtä tää on. No joo, nyt ruvetaan olemaan varmaan jo aika lähellä autoa, niin hyvä päättää lähetys täältä Pyhähäkin kansallispuistosta. Että ollut kyllä vaikuttava paikka, että aivan mahtavaa tämmönen vanha mehtä. Että sitä vaan koko ajan ihmettelee tätä kauneutta. Mutta tää Kotajärven polku, niin sopii hyvin kyllä päiväreitiksi. Tai sitten niin kuin minä tämmönen vähän laiskempi kävelijä, niin hyvä tämmönen yhden yön fiilistely. Täytyy joskus tulla uudestaan. Ehkä vetää se pitempi reitti, mutta siihen menee vähän jossain talousmehtässäkin. Se nyt ei varmaan hirveästi enää innosta tämmösen satumetsän jälkeen. Mutta kiva, kun olit linjoilla ja katsellaanpa seuraavaa reissua taas tässä näin. Tästä olisi ympäri vuoden joka kuukausi tavoite vähintään se yksi yö olla ulkona.
videoita tehdään aina reissuista. Ei muuta kuin ensi kertaa. Samperi, kun muista mikä se tuli. Hyvin huolettu tulipaikka, että oikein hyvää puuta. Ei vittu.